pistä jalalle. Pistä jalalle. Niin. Miksi te ajattelet täällä pimeällä täällä saatana ilman rekkareita? Mä sanoin jo. Niin, mikä on syy? Ei toimi valot. Ei toimi valot ja sä olet ilman rekkaria. Kyllä siinä on varmaan se syy, että sä et satana halua, että selviää sun rekkari. Eiks niin? Taka-ovi ja pois. Löpö. En minä päästä susta, älä koita mun kanssa on. Joo vittu, mitä teet asialle? Lyöt mitä? Mietin nyt 2 kertaa, poika. Kenen kanssa rupeat vänkäämään? Voiko sä soittaa sinne hätäkeskukseen? Ne on tossa, noin ajo, mutta ajo ohi. Niin mitä on se, et soittanut, ajo vaan muuten vaan tosta ohi. Pidä sä nyt pääs Hän kiinni, ei lähde vittu. mihinkään. Ei lähde. Mä sanon nyt sen suoraan. Joten. Noniin, sieltä tulee. Perkele. Noniin. Ja sinä oot ollut todistajana, että paree olla sitten niinku kertoa niinku ne asiat on. Ei se kerro. Voi tulla muuten rapsuja, jos ei kerro niinku miten ne asiat on. Jos mä olisin päälle käynyt, niin mitenhän siinä olisi ollut? Teillä olisi varmaan jotain vammojakin tullut, jos mä olisin päälle käynyt. Ei, mulla ainakin videolla se, kun sä vedät tästä näin. Niin, no ei se ole Joo, mitään mä nyt yritän ihmeellistä. lähteä tuonne, otaks musta? Kyllä, ihan varmasti Ei ota. Mikko, ota video. Et sä lähde mihinkäs sillä. En mä sillä lähde, mä lähden kävelemään. Et sä Ota lähde. video, kun se käy kiinni. Saan mä tonne lähteä. Et lähde. Lähde Sä oot toiseen ajanut suuntaan. sen satana. Niin. Niin. Ota video, ota video. Mä pidän poikaa tässä Kuva, näin. ota kuva. He vaan jatkaa matkaa nuo. Mitäs tekee asialla? Mä menen nyt kohta. Mä jostain kusolle. Vitu. Kuinka pyörä siellä? Häh?